ja halista. Hänen nimensä on Naruto. Hän kyllä tiedä. Onko se punaisella? Voiko se varmasti? Joo. Ai karkki! Löysi! Joo. Mäkin rakastan. Konohaponi tervehtii teitä. Hänen nimensä on Naruto. Täti saada odottaa. Teille kaikille. Hänen nimensä on Naruto. Käsi teille halittu. Noin. Ketä me ei olla halittu? Minä olen kuvaaja. Apua. Konohaponi tervehtii! Nyt mennään Harit tuolla, kun mulla on kierretty toisen, kun tuossa on lisää väkeä tullut. Pakko kuvata. Apua! Tuolla se menee. Se on Naruto. Tässä teillä on Hali. Hali! Mä sain sen tänään jo lahjaa. Konohaponi tervehtii teitä. Hänen nimensä on Naruto. Tässä teillä on Hali. Moi Kiia. Moi Kiia. Kaveri. Hänen nimensä on Naruto. Konohaponi. Mekin löydettiin. Hänen nimensä on Naruto. Tässä teillä on Hali. Oi, tätä. Mä jätän Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Tässä teillä on Hali. Heitä Chikaralle. Liian pinki. Joo. Älä nyt, se on ihana. Onko joku muu kohdalta mä en tykkää tästä hommasta? Tässä on Poni Konoha. Kaikki ei ole hävinnyt. Tällä nimensä on Naruto. Tässä teillä on Hali. No niin, mennäänpäs tää rivi tälleen, joo. Joo. Kahdella mä voi kuvata. Tää on Poni Konoha. Nimensä on Naruto. Tässä teillä on Hali. Peaceful random people. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Tässä teillä on Hali. Oletko halittu noin? Ei. Tässä teille Hali, ennen kuin me otetaan kuvata. Ei, me ei tarvitse ottaa kuvaa. Niin. Jos tulee joka poseeralla. No niin, jatkaa matkaa. Ei se asema kovin kaukana. No niin. Ui. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Tässä teille Hali myös. Tässä on Poni Konoha. Joo, kaikille tulee. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille Halin. Oota, mä tuun haluamaan. Tässä on pitkä elokuva. Noniin. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille Halin. Hei, ei edes sinun puoliväli vielä. Ei vielä. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille joka... Sinä sä katselit mua. Miten vai? Katso. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa sinulle Halin. Myös sinulle. Myös sinulle. Kiitos. Myös sinulle. Saat mä nopea haave näistä muka Poni Konoha. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille Halin. Tässä on Poni Konohasta. Samassa paikassa kuin sinä. Hän haluaa antaa teille Halin. Joka itselle. Siellä on tommosia mutanttiponeja. Mutanttiponeja. Se asuu viemärissä. Nyt mä tiedän. Se on sosken salaisuus. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Aino! Hän haluaa antaa teille Halin. Anteeksi, olit edessä. Tietäis, että ympäriinsä kulkee vaaleanpunaisia poneja, jotka haluaa. Tää ei kyllä liity teihin. Tää on Konoha Poni. No minua on nyt Liidia, usko se. Naruto. Hän haluaa antaa teille Halin. Mä en oo kyllä Konoha. Mä oon passiivista. Mä oonkin oo.
Ei sitä tarvitse mainostaa. On Poni Konoha. Hän haluaa antaa teille halin. Hänen nimensä on myös Naruto. Tässä on Poni Konohasta. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Kaikki täällä. Kiitos. Tässä on Poni Konohasta. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Ei tää jonain on. Tässä on Poni Konohasta. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa sinulle. Ja sinulle, ja sinulle, ja sinulle, sinulle. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa sinulle halin. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Ihanaa. Loistavaa. Joo, painu nyt vittumaan helvetin kanssa. Tässä on Poni Konoha. Hän haluaa antaa teille halin. Hän on Naruto. Tässä on Poni Konohasta. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Kuulitte varmaan sen nimen. Toista. Kuulitte varmaan. Kaverit tulee tässä vastaan. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Kuvaksi vieläkin. Joo. En mä tiedä kyllä kauanko tää on kuvannut, mutta... Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Tässä on kyllä patterit vähän kohta loppu. Se vielä. Kuva se. Ei se. No niin, hei. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Jes, tää on meidän elävä puhta. Elävä puhta. Elämäsi tilaisuus. Tässä on Poni Konoha. Hän haluaa antaa teille halin. Oi, kiitos. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Tässä on Poni Konoha. Hän haluaa antaa teille halin. Jullekin halin. Joo. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Kiitos. Ei, tää rupee loppumaan jo. Ei se mitään. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa Mut antaa ihmisiä riittää. Ne ei lopu kesken. Vaikka tätä videonauhoitta mä en lupaa kauanko se kestää. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Tässä on Poni Konoha. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. Tässä on Poni Konohasta. Hänen nimensä on Naruto. Hän haluaa antaa teille halin. No niin, jono loppu, mutta haliminen ei lopu. Hali! Konoha Ponilta! Meillä on nuhkia. Pinkiltä.